Olisitte nyt hankkineet edes kunnon asianajajan. Monika suositteli häntä. Siis anteeksi, kuka? Mustavaaran Monika. Te ootte jo hävinneet tämän pelin. Kai sä Noel tiedät, että sä saat soittaa suuta vasta sitten, jos tuomari antaa luvaa. Me ehdittäis vielä perua tää farssi. Rupeeko puntti tutis? Ei. Mulla olisi vaan muutakin tekemistä kuin nöyryyttää teitä. Se on meidän hissi. Ja me ei peräännytä. No. Tuhlataan sitten meidän kaikkien aikaa.